Joo, tänään tosiaan perjantai-päivä ja mä täytin just tänään 23 vuotta. Jee, jippi. Ja tänään ollaan menossa jätkien kanssa hiukan viihteellä ja sitä enemmän mä yhden friendin kanssa tuonne Prahen kellariin syömään. Joo, tervetuloa mun synttärivlogiin. Joo, vanhemmat ja sit sisko ja veli tulee pian käymään tässä näin kahvilla ja syödään jotain. Ja sit sen jälkeen pääsee Prahen kellariin syömään ja näin. Ovi auki, no niin, vähän kuulee. Otakaa taulut, siinä on 2. Ja näistä koirakin tuli. No niin. No niin, poika, hyvää syntymäpäivää. Martsani! Onne yksi. Ja kyllä tuttu. 24 koiran vahtina. Älä kaada sitä. Joo. Kato, kun mä suhteen kerrosta sun naumaan kai. Jaha, porukat on käynyt mulla ja sit lähdetään tästä seuraavaksi Prahen kellariin Ossin kanssa syömään. Joo. Kiva ilta tulos. Nyt mennään Broidia vastaan, se on täällä jossain. Tulee pian mua vastaan tästä. Kiva nähdä. Ei paskaa rohkeampaa. Kiva nähdä. Onnittelut. Kiitos. Oliko meidän viimeksi medium? Joo, mun mielestä. No niin, Prahen kellari. Hyvät safkat oli. Mitä? Oliks hyvät? Oli. Totta kai. Pippuri pihviä. Pippuri olisi saanut olla vähän enemmän. Joo, nyt mennään rentoutumaan. Rentoutumaan. Mennään rentoutumaan. On Turku hieno paikka. Tuolta kyllä vähän nähty paikka. Eli tonne mennään nyt rentoutumaan. Jos on tilaa. Pipo päähän, Broidi. Pipo päähän. Pipo päähän. Mut joo, rento oli ihan hyvä. Tuli otettu vähän rentoutua noin ja sit tästä mennään, en tiedä mihin. Mihin me mennään tästä seuraavaksi? Ei mitään hajuu. Mut joo. Mut ja Jeppe tulee ihan just tähän, niin Jeppe saattaa pyörähtää video kanssa. Jumalauta, joo. Anna pieni makarena. Mitä mä laitan? Anna makarena tanssiosaat. Et osaa vai? En osaa. Joo, kotiin saavuttu semmoset synttärit ja käytiin bubeis, sit nimittäin oltiin Vegasissa ja joo, kello on nyt joku 3, tästä seuraavaksi nukkumaan ja eiköhän tää vlogi jos pikkuhiljaa tässä. Jos on uusi, niin muista pistää ihmeessä kanava ehkä tilaukseen ja muista heittää ilmoitukset päälle ja tykkää videosta, jos tää oli jotenkin viihdyttävä. Ja pidemmittä puhetta, mennään tää uudet vlogit. Asioita, mitä muut näkee vaan filmissä.